Vare, tervetuloa Helsinkiin Zugin kanssa. Mitäs se on viikko lähtenyt käyntiin täällä näin? Kiitos paljon. Joo, hyvin. Et kyllähän täällä on, tiedetään, että Hartwall Areenalla on loistavat puitteet ja harjoitushallissa on erittäin hyvä jää. Et vaikka ulkona on lämmintä ja muuta, niin se jäälaatu on loistava. Et ei voi valittaa kyllä olosuhteiden puolesta. Jos lähdetään teidän viime kaudesta liikkeelle tässä haastattelussa, niin tiukka välieräsarja Antti Törmäsen Berniin vastaan, joka loppujen lopuksi meni mestaruuteen asti. Varmaan kova pettymys, vaikka tietysti ehkä lähditte kauteen vähän silleen matalammilla odotuksilla nuoren joukkueella. No joo, tässä on itse asiassa käynyt 5 vuotta nyt, mitä me ollaan oltu siellä. Joka vuosi ollaan oltu Final Fourissa, mutta ei ole menty yhtenäkään vuonna finaaliin. Nyt oli todella, niin kuin sanoit, tasainen sarja Bernin kanssa, erittäin tasainen sarja. Ja tietysti nyt on helppo sanoa sitten, kun he meni mestaruuteen asti, että siitä parempi meni jatkoon. Mutta niin kuin sanoit, että nuorella joukkueella lähdettiin viime kaudella liikkeelle. Se oli vähän erikoiskausi, kun oli lakko NHL:ssä ja sieltä tuli kyllä meille iso apu Brunneri Diasin ja erityisesti Zetterbergin muodossa. Et siinä meidän kausi ei startannut niinkään hyvin käyntiin, että siinä vähän nuoret pojat vähän otti turhaa painetta niin kuin omasta tekemisestään ja siitä, että miten paljon niiden tulosvastuu oli heidän harteilla, mutta sitten kun tämä herra Zetterberg astui koppiin, niin se muuttui täysin, että siinä oli kyllä iso apu meille, mutta tätä kautta ajatellen, niin nämä nuoret miehet, ne on nyt vuoden kokeneempia ja toivottavasti heidän kurssi ja se kehitys menee niin siihen suuntaan, mihin toivotaan. Niin, minkälainen tilanne on tällä hetkellä joukkueessa, jos pelaa tuohon viime vuoteen? No me on saatu lisää hyviä nuoria talentteja. Eli se on semmoinen tavallaan meidän pelitava, meidän pelityylin omaisia pelaajia, mitä me on haettu, niin ne on ihan semmoisia niin kuin täsmähankintoja. Mutta ikä on kavereilla semmoinen 20 korvilla, että tavallaan niin kuin kärsivällisyyttä pitää olla. Että ei ehkä vielä tässä vaiheessa niin kuin näy se meidän pelaaminen parhaassa muodossa, mutta mä toivon ja uskon, että joululta aletaan jo näkee, että minkälainen joukkue me ollaan. European Trophy lähtenyt käyntiin, ensin tuli Zürichistä voitto ja sitten pari tappioa saksalaisille, mitä niistä peleistä voi sanoa? No joo, Zürich-peli pelattiin niin kuin puolustuksellisesti hyvin, mutta sitten taas saksalaisia vastaan syy, miksi näitä pelejä pelataan, ne on hyvin kansainvälisiä pelejä ja ne paljastaa, että siellä tavallaan on heilahtelua niin kuin pelin sisällä semmoisia ihan pelitavallisia mokia tuli ja että miten ihan vähän tavallaan lapsellisiakin maaleja tehtiin meille, mutta tietysti sitten kun meillä on vähän kapea materiaali, että meillä ei ole niin kuin paljon ylimääräisiä miehiä, nyt siitä on 3 äijää, Holden, Schneider ja Suri ollut pois ja nyt vähän maalevahti vielä ykkösveskari Boucher loukkaantui, niin me ollaan vähän kapealla, mutta tämä on hyvä, pitää nähdä positiivisesti, tämä on hyvä paikka nyt nuorille näyttää ja että miten he oikeasti osaa, että vastuuta on nyt tulossa. Niin, nyt tulitte Helsinkiin jo alkuviikosta ja vedätte pienen leirin tähän näin, kerro vähän ajatuksia sen takana. No joo, niin tämä oli meille mahdollisuus tulla, niin kuin me pelataan tosiaan torstai-jokerit ja lauantain IFK, tultiin sunnuntai-iltana tänne Helsinkiin jo, ja tässä on niin kuin viikko niin kuin treeninkämppiä, mutta tässä on myös semmoista niin kuin team bonding, team building juttua, että kaverit saa elää 24-7 yhdessä, niin se alkaa se joukkue muotoutumaan ja siellä alkaa hierarkia selviämään ja nämä niin kuin kaikki alkaa tuntea joukkueen jengin tavat ja tuntee oman olonsa kotosemmaksi, että sä et voi niitä niin kuin heille paperilla tai fläppitaululla opettaa, vaan se on vaan niiden elettävä ja koettava se, eli sen takia nämä on niin kuin tärkeitä matkoja meille. Huomenna vastassa jokerit, tietysti tuttua puuhaa jo viime kaudella, mutta mitäs se entisen jokerikipparin sydäntä taas liikauttaa toi huomenna ottelu? Se on meille hieno testi, että siellä on, tiedetään, että siellä on laadukas urheilullinen joukkue vastassa, että siellä tulee varmasti olemaan niinku vauhdikas jokerit ja fyysinenkin jokerit vastassa, että se on niinku semmoinen, se on oikeasti niinku saksalaisia joukkueita vastaan, kun pelattiin, niin okei, siellä on paljon kanssa niin kuin ulkolaisten muodossa erikoisosaamista, mutta mä uskon, että tässä tempo tulee vielä olemaan toista luokkaa jokereiden pelissä. Et siinä on meillä kyllä niin kuin iso haaste pysyä jokereiden vauhdissa. Vuodet on vierinyt ja te olette hyvin viihtynyt Dagin kanssa Zugissa. Kuinka pitkään te vielä pysytte siellä? Ei ole mitään suunnitelmia siinä. Me tehtiin viime kauden aikana niin kuin 2 vuotta jatkoa, mutta niin kuin tässä bisneksessä niin
niin se voi olla lyhytkin se aika, mutta tietysti uskotaan meidän tekemiseen, meidän tapaan, ja 5 kautta me ollaan sieltä tullut 6. kausi lähteen, että mutta ei sitä niin kuin oikeasti, ei me olla mitään suunniteltu tai minä olen mitään suunniteltu, että sitten vuonna sinä ja sinä tullaan takaisin Suomeen tai mennään jonnekin, ei se niin mene. Teillä tämä niin kuin lähes niin kuin päivä kerrallaan, että päivittäinen työ ja tekeminen ratkaisee. Hyvä, kiitos Vare. Kiitos.